Joo, siinä varmaan, että miksi näin tänne niin erehdyttä, kun pisti nokkansa joka paikka. Mulla nyt on tässä mukaan niin puhekin kirjoitettu, mutta tätä blankkopaperi. Joo, eli minä olen Kamsulan Jarmo ja yritys on Torjuntavoitto. Ja katsotaan tuossa nyt vähän historiaa ensin. 2012 perusti Japeen Pilke toiminime pääasiassa polttopuitteen tekkoon ja joulukuusten kasvatukseen. Ja 2018 mukaan tuli kantojyrsintä ja polttopuut jäi sitten poissa, kun ei ollut tarpeeksi laadukasta kuivausta siihen järjestää. Ja itselle kuitenkin aina tuo laatu on ollut sitten tärkeässä roolissa. Ja motto onkin, että mitä teet, niin tee se sitten kunnolla. 2022 maaliskuussa perustin sitten tämän Torjuntavoitto-brändin. Ja tuossa kun huomaatte, niin reilu 3 vuotta sitä suunniteltiin ja kehiteltiin. Ja nyt sitten tuholaistorjunta-asioissa, niin tässä oikeastaan pari kuukautta sitten, niin aloitettiin yhteistyö tuommoisen pääkaupunkiseudulla toimivan torjuntapartion kanssa, ja se torjuntahomma tapahtuu niin kuin franchisingin pohjalta. No, mitä se Torjuntavoitto sitten tarjoaa? No, Torjuntavoitto on erikoiskiinteistöpalveluja tarjoava yritys. Ja toimialoina niin on tuholaistorjunta, ja tosiaan niin kuin mainittiin, niin yhteistyökumppanina on tuo torjuntapartio pääkaupunkiseudulta. Ja heidän brändillä jatketaan toimintaa näissä tuholaistorjunta-asioissa. Ja me ollaan tietysti Tukesin hyväksymä torjunta-alan yritys, eli Turvallisuus- ja kemikaaliviraston hyväksymä yritys. No, sitten on ennakoivaa tuholaistorjuntaa. Ja se tarkoittaa lähinnä niin kuin kasvillisuuden poistoa seinän vierustoilta ja sitten jätekatoksien kunnostamista, verkottamisia esimerkiksi räystäillä sokkeleissa. Ja sitten on rikkakasvien torjuntaa reppuruiskulla, ja tämä on myös Tukesin hyväksymää toimintaa. No, sitten löytyy graffitin poistoa. Sitä voidaan tehdä kemikaaleilla ja kuivajääpuhalluksella, mutta pääasiassa kemikaaleilla se on edullisempaa sillä tehdä. No, sitten on edelleen tuo kantojyrsintä mukana, ja siinä näkyy, että 794 jyrsittyä kantoa on tällä hetkellä, että semmoinen kokemus niistä löytyy, että ihan ei taitu 800 saada tälle syksyä. Toki aikaa on vielä. No, sitten on raivaussahatyöt, pensasaidan leikkuu, nurmikon leikkuu, ja oikeastaan uutena tämä nurmikon leikkuu, ja just eilen kävi hakkeen Joensuusta semmoisen ympäristöystävällisen akkukäyttöisen ruohonleikkurin, jota voi siellä Torjuntavoito Instagramin sivuilla käydä katsoa, ja sitten Facebookista löytyy myös pikku videon pätkä. Ovella lähden peukista. Joo, kyllä. No, sitten löytyy tosiaan kuivajääpuhallusta, hiekka- ja lasimurskapuhallusta, ja nämä tehdään asiakkaan tiloissa, että mulla ei, näille ei ole omia tiloja. Painepesut löytyy. Sitten on kuljetuspalvelut pakettiautolla, ja tähän on liikennelupa myös. No, sitten uutena on ottanut lumenpudotukset katoilta,
Ja sitten myös nyt tulee tota sammaleenpoistot ja muut vastaavat kattojen pesuhommat. Perinteiset lumityöt, joulukuusten kasvatus on edelleen. Sitten toimin Bioklubin jälleenmyyjänä ja sitten myös pienet kiinteistöhuollon työt. Ja nuo on nyt oikeastaan tullut sillä, että kun asiakkaat on pyytänyt, että voinko tehdä, että huomenna muun muassa lähdetään kattotiiliä rikkinäisiä vaihtelee. No, toimialueena Pohjois-Pohjanmaa ja Kemi-Tornio-alueet. Ja vaikka lista on tämmöinen ja alueet on tuommoisia, niin yksi yrittäjä on. Että ehkä siihen ensimmäiseen puheeseen että haluja voisi olla, mutta ei sitten sitä taitua laajentaa. Mutta siinä on toimialana muun muassa. No sitten, mitä haasteita on vähän lunttaan täältä paperista. No itse näen, on pieni toimija, niin näen haasteena, että vaikea, varsinkin niin kuin tuholaistorjunta-asioissa, niin vaikea päästä tämmöisten isompien isännöintitoimistojen listoille, että jostain syystä ne isännöintitoimistot niin suosii tämmöisiä niin kuin isoja tuholaistorjuntayrityksiä. Että itse kuitenkin näkisin, että niin kuin pienenä toimijana mä pystyn perehtyyn siihen kohteeseen kunnolla. Mä tutustun aina joka kohteeseen etukäteen ja huolellisesti. Ja sitten katsotaan semmoinen räätälöity palvelu siihen, että mitä siihen kannattaa tarjota. Ja sitten oikealla asenteella en kattele kellua, että joko se työpäivä päättyy, että sehän on yrittäjällä se hyvä puoli, että sehän saa itse päättää, että mihin aikaan vuorokaudesta sen 20 tuntia töitä tekee. Että sillä, että tehdään myös viikonloppuisin ja monesti on noita tuholaistorjuntakeikkoja, että ei niitä pysty arkipäivänä tekemään, niin sitten tehdään viikonloppuisin. Ja no sitten haasteena vielä tämä rakennusalan ahdinko näkyy täälläkin. Nostanut näiden isännöintitoimistojen tai taloyhtiöiden niin kuin kustannuksia. Ja se laittaa niin kuin näiden taloyhtiöiden sitten venyttään päätöksiä tuholaistorjunnassa ja varsinkin sitten ennakoivassa tuholaistorjunnassa. Ja se saa sitten se säästäminen niin sen, että ne isännöintitoimistot ja taloyhtiöt, niin ne huolehtii sitten itse ne tuholaistorjunnat. Että, yhtenä esimerkkinä voisin kertoa, viime kesältä oma tytär soitti mulle ja sanoi, että heillä on vuokra-asunnon varastossa iso ampiaisen pesä, että mitä tehdään. No mä ajattelin, no soita isännöitsijälle. No tytär soitti isännöitsijälle ja 2 viikkoa meni aikaa, niin tuli sitten huoltoyhtiön kaveri siihen ja kiinteistöhuollon kaveri ja keskellä päivää puotti se ampiaispesä alas sieltä varaston katosta ja tallo sen turvakengillä siihen maahan ja kantoi sen roskakoriin. Tytär sitten soitti vähän ihan päästä, että nyt niitä ampiaisia pörrää täällä varastossa ja roskapöntön vieressä. Että semmoinen tappaus siinä on, että itse pyrin tuhoamaan nuo ampiaispesät niin myöhään illalla tai yöllä. Että ne ampiaiset on silloin suuri osa siellä pesässä. Ja lisäksi otan se ampiaispesä ämpäriin ja vie sen poissa sitten. Ja tosiaan illalla ja yöllä pyrin semmoiset hoitamaan. Ja sitten vielä nopealla aikataululla, että ei tuommoisen 2 viikkoa käytetä. Että yleensä saman vuorokauden aikana lähdetään. Ja sitten
Toinen esimerkki voisi olla esimerkiksi luteiden torjunta, että sitäkö koitetaan sitten vaikka kaupasta ostaa aineita ja lähdetään torjumaan, niin pahimmassa tapauksessa ne saa siirtymään seuraavan naapuriin sitten, että semmoisia haasteita siinä on. Mutta no sitten mahdollisuudet tuossa, no yksi mikä tulee heti ensimmäisenä mieleen, niin aina kysytään, että puhutaan kilpailijoista. Multakin monesti kysytään, että ketkä on sun pahimpia kilpailijoita ja näin. Niin mä oon aina sanonut, että ei mulla ole yhtään kilpailijoita, kaikki on mun yhteistyökumppaneet. Että ja paljon teen sitten yhteistyötä toisten yrityksien kanssa. No sitten itselle mulle on tärkeää, että se yritys on niin kuin helposti lähestyttävä ja kasvot näyttävä henkilökohtainen palvelu. Että isossa firmoissa tahtoo olla ongelmana se, että siellä on yksi valtakunnallinen numero ja siihen kun soitat, niin sieltä joku keskus vastaa ja ylipäätään jos satut sen numeron mistään löytämään. Että se on itselläkin monesti ollut aika haastavaa löytää niitä numeroita siltä. Ja ne on sitten semmoisia tosiaan kasvottomia numeroita. Miksi se yhteistyö tehdään vaikeaksi? Eikö ne halua, että heihin otetaan yhteyttä ja tarjotaan niitä palveluita? Vai onko se kenties jonkinlainen testi, että jos satut meidän yhteistyötä löytää ja saamaan meihin yhteyttä, niin olet sitten tarpeeksi pätevä kaveri tulla tekemään meille töitä. Että en tiedä. Joku voisi mulle kertoa, että mikä siinä on. Mutta kyllä tässä niin kuin pikkuhiljaa alkaa päästää sisään näihin niin kuin isännöintitoimistoihin ja muihin. Ja sieltä on tullut positiivista palautetta ja niin, isännöintitoimistoilta ja isännöitsijöiltä ja asukkailtakin. Että sitä kautta pikkuhiljaa tässä mennään eteenpäin. Katsotaan tuossa sitten vähän noita referenssejä. No tuossa on yksi kuusenkanto, minkä kävin jyrsimässä, mahtoi olla tänä keväänä. Tässäkin aika haasteelliset nuo juuret, mutta niin kuin tuosta viereistä kuvasta näkyy, niin tasasta siinä tuli, että muutama hakekka saa siihen jäi ja nekin viian tarvittaessa pois, jos asiakkaat haluaa. No tässä on sitten sitä ennakoivaa tuholaistorjuntaa. Siinä on kasvillisuutta poistettu seinän vierestä ja niin kuin huomaatte tuolla oikeassa kuvassa, niin heti alkoi aurinkokin paistamaan, kun sai nuo kasvit pois tuosta. Tuolle toki en anna takkuuta, mutta tuossa sattuu. No tässä on sitten graffitin poistosta ja tässä on kyseessä tuo Muhoksen uusi Kirkkosaaren silta, mikä avajaisia edeltävänä viikonloppuna käytiin puhistamassa ja siihen laitettiin tuommoinen graffitisuoja-aine, että se on sitten helpompi seuraavalla kerralla puhistaa. No tuossa on viljeltyjä joulukuusia. Sitten siinä on yksi kuva pensasajan leikkauksesta ja sitten niistä kuljetuspalveluista tuommoinen perälautanostimella varustettu auto löytyy. No sitten tässä loppukevennyksenä voisi Pertti Jarala lainata, että kyllä meillä kiinteistöhuolto pelaa. No, ei vaiskaan. Ei tämä ole meiltä. Mutta kiitoksia. Tuossa on yhteistiedot ja sieltä tosiaan Instagramista ja löytyy Facebookista löytyy sitten videon pätkä siitä uudesta ruohonleikkurista ja siinä on yhteistyötä. Kiitoksia.